tässä pyyhkäisymenetelmällä. Ohuet sivut lentelevät, hänellä on mahdollisuus. Maali suoraan auennut, vauhti kiihtyy. Ja nyt painopiste tukevasti kummallakin jalalla. Hän vetelee sitä paksumpia oksia vipuamismenetelmällä. Pujasjärvelle taida tulla maailman mestaruus. Hänellä on kaikki mahdollisuus. Hän on vikkelä kuin minkki tässä hommassa. Ja näyttää siltä, hän on maalissa. Nyt mies maailman mestarina, toinen peräkkäinen maailman mestaruus. Kukaan kykyajan suurin pitkien paikkojen juoksua maalissa nyt ja Helsinki.